Morjesta! Kerrotaan taas vähän miten tämä kulkupeli oikein toimii. Eli meillähän on tässä Salossa ja monella muullakin paikkakunnalla, mutta Salossa tietysti eniten tätä materiaalia mitä voi vuokrata. Eli meillä on täysin automaattinen 24/7 toimiva pakettiautojen ja peräkärryjen vuokraamo. On meillä vähän muutakin, meillä on autopesulla tuolla ja niin poispäin, että saa esimerkiksi auton puhtaaksi tällä tontilla. Ja katsotaan vähän miten tää toimii tää meidän vuokraamo ja mitä kaikkea täällä on. Mennään tuosta meidän asiakaspalvelutilaan sisään. Sinne pääsee jokainen asiakas varauksen tehtyään niin ihan noin tuolla puhelinta klikkaamalla aukeaa nämä ovet automaattisesti ja sieltä sitten saa tuosta kulkupeliautomaatista sitten vuokraamansa tuotteen avaimen otettua. Eli täällä on kulkupeliautomaatti ja kulkupeliautomaattihan toimii sillä tavalla, että kun sä oot varannut tuotteen, niin sä klikkaat sähköpostiin saamaasi linkkiä, mitä kautta sitten tulee ohjeet, miten sä saat omalla matkapuhelimella tästä lokeron auki ja sieltä sitten löytyy vuokrattavan tuotteen avaimet. Mennään tuonne pihalle vähän katselemaan mitä kaikkea meillä on siellä. Eli kun katsellaan, niin meillähän on siellä pakettiautoja, on vanhempaa ja on vähän nykyaikaisempaa transporterivolkkaria. Sitten mennään tuonne vasemman suuntaan, niin nähdään peräkärryjä ja vähän isompaa transittia. Siinä on muutama kappale fiksauksessa parhaillaan. On ollut viikonloppuna reissussa, niin nyt siivotaan taas, että on siitä seuraavien hyvä sitten ottaa. Täällä meillä on näitä peräkärryjä, on autoraileria, isompaa ja pienempää kuomukärryä. Niitä meillä on hyvin monenkokoisia ja monella eri paikkakunnalla tarjolla. Eli me ollaan näitä peräkärryjä levitetty moneen eri toimipisteeseen, huoltoasemien ja kauppojen pihalle, mistä niitä saa automaattisesti vuokrattua. Näin. Mennään katselemaan sitten, vaikka meidän pesula toimii. No niin, täällä sitä ollaan kulkupelipesulan luona. Eli meillähän tässä on pesupaikka, mikä toimii kolikoilla tai pankkikortilla. Vaihtoehtoisesti meillä on myös saatavana kulkupeli kanta-asiakaskortti, jolla saa sitten edullisen hintaan pesuja tästä, jos enemmän pesee. Esimerkiksi ammattiautoilijalle paljon ajaville oikein hyvä ratkaisu. Täällä saa puhtaaksi melko edullisesti ja on monenlaista pesuvaihtoehtoa. Siitä vaan kolikko koneeseen ja tästä pystyy sitten valkkaamaan mitä kaikkea sieltä haluaa ottaa. Pesuainetta, vaahtoa, vahaa ja niin poispäin. Ja myös imuri löytyy. Tämä on hyvä ottaa autosta sisäpuolelta suuremmassa jatkoissa. Mennään katselemaan tonne meidän peräkärryjä vielä. Täällä meillä on vähän erikoisempaa peräkärryä, on niin sanottu mopoautokuljetuskärry, millä menee mopoautot ja vähän isommat mönkijät ja sellaiset hyvin kyytiin. Ei tarvitse ihan kokonaista autoraileria vuokrata, jos on tuommoista pienempää ajoneuvon kuljetustarvetta. Sitten on meidän kymppikärry, eli pieni edullinen, asiallinen avonainen kärry, jolla saa pieniä kuormia mukavasti keskellä. Täällä sitten muita avonaisia kärryjä. Aineiden kuljettamiseen on hyvä kippikärry. Siinä on 1000 kilon kantavuutta ja se saa kipattua aivan pystyyn tuolla lavalla. Sitten on ihan normaalia avonaista kärryä ja verkkolaita kärryä, millä risukuormat kulkee hyvin.
Tässä meillä on nyt nippu venerailereita, mutta taitaa nyt olla sesonkiaika, niin venerailerit on parhaillaan reissussa. Täältä sitä monenlaista tavaraa saa ja sillä tavalla ei muuta kuin tervetuloa käyttämään kulkupelin palveluita.